No niin, täällä sitä ollaan. Käytiin just tuolla tuolla Mäkkärissä tekemässä saippajaaha. Käytiin siellä niinku tossa tommonen kyltti. Ja tässä on tämmönen Pekka Saukkonen. No, annahan kommentit. Oliko, minkälainen oli Mäkkärissä saipaa? Oli se oma, se alkoi oli häviö 0-1. Mut sit kun me sai ekan maalin, niin ai, tuihan tässä näköjään tonnekin maali. Sitten Antoi kättä, paiskas kättä ja sanoi, että eikö se siinä ole, että annetaan toistenkin vuohon pelata, ei se ole näin. Näinhän se on, 2-1. Ja sit siellä kakas vähän mopokki. Ainahan saipa sopissa siellä Mäkkärissä kartta, en tiedä onko se aina, mutta... Aina kyllä. Tuossa tommonen Mäkkäripassi ja saipa jaha. Semmonen haiseva Mäkkäri. Sit tässä on tämmönen. Taulu. Katses, tai tuolla on koti. Tuolla on koti. Hei, mennään nyt saatana Savonlinjat. Vihreä pallo on Savonlinja rekka. Näin. Linja-auto näin. Nyt ei Ape nähny minua pass. Ei nähnyt pass. Niin. Mut ei sä nyt sitä yhtä sana ajatella. Jos et halua sitä. Ja tämä... Nyt asiaan tämä lopettaa tämä. Lopettaa, en tiedä syytä. Eikö ole asiakkaita vai... Tuolla on juna-asema. Sinne mennään kuvata jo. Ja sitten tuo kun mennään tonne, suoraan siellä on kotimäki. Johon se Voljamin koti ja sit se... Ja näin tämä riike ropetta. Onhan se vielä yksi kolmaskin asunto. Ei ole, mäkkä. Ei ole. Missä on yksi? Kaksi mielin työntekijä ajattelee muissa. Joka tulee huomenna. Ai se tulee huomenna, mutta töitä voi helkati. Niin. Ei se ole kuin torstai ja perjantai. Ja sain selvit, että Andastin on töissä. Se pitää paikkansa, mitä Tero sano. Ja se on yhden kaksoisolento. Ei ole. Yhden siskon kaksoisolento. Hyvin. Juttelis me hänen kanssa juttelin. Et jutellu. Ai jaha. Mitä me sitten tein? Äävä, emme nyt sitä. Jaha. Josta tää on ihan mielenkiintoinen tämmönen. En tiedä, mitä mieltä sijoit. Mitä sä sinä sun Ville koho näin? Olisitko se sit pelannut häntä vastaan? En tiedä. Huhu. Mitä opimme? Vähän outo, kun ei oo pumppua, mutta ei se mitään. Se on ehkä helmikuun alusta. Mie kyllä sit ilmoitan, kun mie... Ja Ape antoi ymmärtää, jos saipaisen tapaan livenä, niin tehdään me kysymyksiä. Mie väänsi. Meikin väänsi äsken. Eikö kuulu? No sä oot synny hernekketto mien. Oksi houhoutuu. Missä siun pukki on? Hau. Hei, nyt ei oo enää joulu. Vahitsien siinä vahin. Olisiko se ihan semmoinen tavain pekonihampurikki? Pekonihan en tiedä, olisiko se on semmoinen iimamausteita. Onko semmoista olemassa? En minä en tiedä. Käymme joulu. Pekonihampuja, missä on pekonia jauhelihaa. En tiedä, saa siinä kananmuna olla. Mie käytän ton Hesmäkkärin kupongin. Sä käytän. Se saa syödä minun puolesta, kun yksi työtoveri aina antaa ymmärtää. Että täällä sitä pas. Huomenna meillä oli töissä. Mitäs meillä oli huomenna? Kottia. Kot. Ja sitten torstaina on yhden ihmisen inhokkiruokko. Ei se mitään. Ja me on yhden pinkki ja 5 Savonlinjaa. Me on nähnyt enemmän pinkkejä tänne. Mutta en ole laskenut. Onko 2 vuorella? 10 vuorella. Aja. Näkyykö kaukausavut tuolta? Ei näy. Eikö kajastus? Onpa punaista. No, siellä on tulipalo. Ei ole. Äävävä. Kesällä tästä on hauska kävellä. En tiedä, jos sinne olisi ollut jotain enemmän kotimaisia, sit olisi helppo ajaa. Ei ole kuulemma Kari Aho, mitä suku Kari Aho on. Otin selvä. Mä koki, mitä se Aho on täällä. Kyllä se tiedä.
Et tiiä. Apet on nyt aika soistunut tänne, niin olisiko Saipa pärjää nyt? No se on rahasta kiinni. Näin, näin. Kohtaa minä lopetan tämän videon. Opeta tuohon tuohon sinun vänhän kanssa puun, niin sopiiko? Ei tii, miten tuo pukeutuu Lopets-kahvilaan. Miten sä ajattelit? Miten tää menee aina tämmöseksi teemaksi, perkele? Miten sä ette pukeutuu Lopets-kahvilaan? Ootte miettinyt? En tiiä. Ja ettei panna Saipa Piket vai entä siinä mitä siellä aitaa? Ehkä sama. Sama kuin Mustanko vai tämänkö? En tiiä. Sun pitää sanoa minulle vaan. No en mieti minkä mieltä, en mieti pelipaita. Enkä miekka, mä etän Saipa Piket vai entä mitä siellä aitaa? Ehkä Piket paja. Laitan se sen mikä sun. Niin se musta. Joo. Se valkon oli ihan pieni. Laitan se musta, niin se on hieno. Se on vähän näin suunnitellu. Tonne mennään joskus. Niin mennään tänne meidän. En yti katso, mutta pumppuu. Yti katso ennen, mutta ei ole yhtään tiettyä ohjaajaa. No, näitpäs. Mikään. Ja sitten kesällä, kun lumet sullaa keväällä, niin me varmaan mennään mölkkyyn pelaamaan taas tonne. Tonne no näin. Että näin. Näin on. Huhhuh. Minkälainen vittu video tästäkin tulee? Alkoi asemukat on vähän kaksi. Jep. Mie ehkä ekana ite kokeilen sitä kylmäkeeliä laittaa, jos ei onnistunut siis ohjaajan kanssa. Haukkuu lisää tommosia tapahtumia. No juu. Katsotaan nyt sitten, että päätetään. Oi. Vuorella meni. Toinen. Kolmas. Vuorella pas. Ei ole näköjään. Ootteks työ siellä jotain höpöttämässä? Jutteletteks työ? Vielä tähän aikaan. Jutellaan. Onko siinä minun vanha kämppä? Joku sanoo ei ole. Ootte minä en käänny. Ja minä kohta lopetan. Ja laitan tämän. Mie laitan ainakin nyt tässä, kun mie lähden kotia päin kävelemään, niin mie laitan kuvat ennen. Kuvat ja sitten video, kaksi videoa. Joo. Mutta nähdään ikkuna, taas. Eikö ihan kiva juttu tuota? Oli. Niin nopeesti. Oli ja tuolla on minun vanha kämppä. Sano Sigmii pidesi kameralla. Kun... No hyvin meni juu. Että tällaista. Tämmösen tilanteita lisse. Apeanto ymmärtää. Apeanto, joo. Harmi kun Ape pääsi itse paikalle. Se olisi voinut ottaa kuvaa meistä. No niin. Mutta että tällaista. Näin. Pitää toivoa, että... Ja Saipa, että jos se olisi hieno asia, jos Saipa sopii jatkus toimintaa joskus. Niin joskus, kyllä. Näin. Mutta eiköhän se ole siinä. Juu, on se tässä näin. Näin. Loppusanat.